Minkä takia? Koko kaivos on joudunut kaikki toiminnot ohjataan työkoneesta tämän kautta. Kosketusnäyttö ja hallintalaitteet. Kyllä, joo. Jos sä päätät tuosta, niin mitä tapahtuu? No siitä mennään kotivalikkoon. Laskuvarjoon. Kotivalikkoon, niin kuin alana. Ja tää on paneutunut sitten kaikki suojelusmenetkin kaivosolosuhteita varten. Se on rastonkuuslainen yhtiö kontakti. Ralliautossa ei taida ihan noin paljon olla, mutta formulassa alkaa olla. Ja jos te menee ylös alas, niin toimii se silti. Ei mene.